No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin kertoa teille tällaisesta aiheesta kuin syöminen ja juhliminen ilman syytä. Elikkä toisin sanoen, oletteko te tällaisia ihmisiä, jotka on jäänyt tämmöiseen juhlimisen ja syömisen loukkoon, jossa te pumppaatte itteenne kaiket päivät ja kaiket yöt jotain makiaa juttua, että teillä olisi hyvä fiilis? Ja te teette tätä ilman yhtään mitään hyvää syytä. Ei ole kenenkään synttärit, ei ole uusi vuosi, eikä ole edes perjantai. Tätä kutsutaan myös nimellä yleensyönti ja alkoholismi. Ja myöskin huumeiden käyttö liittyy tähän, eli biletys ilman syytä. Mitä mä voisin sanoa tästä? Näette mun tämän puvun tässä. Ja te voitte sanoa, että tolla jäbällä ei ole mitään syytä pitää tuota pukua päällä. Mutta pidän tätä päällä peilatakseni itsessä mun parhaita puolia teihin. Tekin voisitte olla niin kuin minä, koska mä uskon, että teissä on kyky pitää näin seksikästä ja stylia outfittia myös päällä. Kuten vaan saatte ne 20 ylimääräistä kiloa siitä pois. Elikkä jos sä mietit tätä, että mikä tunne tässä on niinku takana, mitä sä painat villasella tällä sun niinku käytöksellä, että sä biletät ja niinku pidät hauskaa niinku ilman syytä, niin se saattaa liittyä johonkin tämmöiseen tietynlaiseen niinku syyllisyyteen. Ei sillä, että sä olisit tehnyt silleen mitään väärää, vaan ylipäätänsä vaan silleen, että sulla on semmoinen fiilis, että sä oot nyt niinku väärin tehnyt sun elämässä jotenkin. Tää on niinku syntisyyttä. Niin kuin uskonnoissa sanotaan. Ja tämmöisiin käyttäytymisiin liittyy tämmöinen tietynlainen sykli. Mä selitän tämän nyt teille niin yksinkertaisesti, kun mä vaan pystyn. Ja tämä sykli on tämmöinen ympyrä. Ja se kiertää itseään joka kerta. Se alkaa täältä takaa. Esimerkiksi tuossa on toi sauma. Joka kerta kun te teette syntiä, niin periaatteessa se lähtee tosta. Ja sitten se pahin katumus tulee tossa vaiheessa. Ja sitten tossa vaiheessa te olette jo päässyt yli siitä ja sitten te taas teette syntiä. Ja jos haluatte olla pyhimyksiä, niin tämmönen hattu voi jeesaa, mutta yleensä tämä hattu annetaan vasta siinä vaiheessa olla pyhimyksille ja pahimuksille vasta sitten siinä vaiheessa, kun on päästy näistä kaikista pahoista tavoista pois. Elikkä toisin sanoen, mä haluan myös kiinnittää huomiota seuraavaksi teidän välittömän elinympäristöön. Tarvitsetko sä syyn siivota vai pystyt sä siivoamaan myös ilman mitään syytä? Mä oon vähän semmonen tyyppi, että mä pystyn hyvin tekemään hyvin monia asioita ilman syytä. Joten tiedostakaa myös niin kuin se, että jotkut ihmiset ajattelee tälleen, että esimerkiksi niin kuin väkivalta on niin kuin väärin ilman mitään hyvää syytä. Ja sitten jotkut ihmiset taas niin kun ajattelee silleen tai toimiikin silleen esimerkiksi, no en tiedä Suomessa, mutta joissakin yhteiskunnissa, että väkivallalle ei hirveästi tarvita syytä, että sitä tapahtuu. Että sitä saadaan välillä joskus tehdä ihan vaan huviksenkin jossain yhteiskunnassa, mikä on aika perseestä. Niin mä haluan myös tiedostaa sen, että sulla saattaa olla tämmöisiä niin kuin väkivaltaisuuteen liittyviä impulsseja, joita sä tämmöisellä yleensyönnillä, huumeiden käytöllä ja muulla, niin tavallaan painat villasella sun alitajuntaan, koska nämä on yhteiskunnallisesti rangaistavissa. Mutta yleensyönti taas ei ole yhteiskunnallisesti rangaistavissa. Sua saatetaan kiusaa siitä, mutta sua ei heitetä siitä vankilaan. Mutta sun käytös luultavasti saattaisi kääntyä ympäri, jos nämä rangaistukset olisi saneltu eri tavalla. Joten ymmärrä myös tämä. Mä oon tämmönen mestaripsykologi, kuulkaas. Ja mä olen korjannut nämä kaikki tämmöiset käyttäytymiset omassa itsessäni. Ja mä väitän, että mä voin myös niin kuin korjata ne teidän elämässänne. Ja sitten seuraavaksi mä kerron tämmöisestä asiasta, jonka mä oon kirjoittanut tänne tälleen käsin. Kun perusasiat päin persettä. Elikkä toisin sanoen tää niin kuin voisi sanoa silleen, tai voisi niin kuin pintapuolisesti niin kuin tämmöisiä tyyppejä katsoessa niin kuin sanoa se, että no näillä tyypeillä on perusasiat ihan päin persettä. Mutta tosiasia on kuitenkin vaan se, että jos sä niin kuin esimerkiksi oot sellainen ihminen, joka esimerkiksi osaa juhlia ilman mitään syytä, niin sä voit myös ymmärtää ehkä modernia taidetta ilman mitään syytä. Esimerkiksi niin kuin mä
kun mä tein maalauksia ja muuta, niin tää oli taidetta ilman syytä. Ja jos te olette nähnyt mun valokuvataidetta, jonka voitte käydä seuraavasta tsekkaamassa mun portfoliosivustolta, niin se on myös taidetta ilman mitään helvetin syytä. Ja siinä on se yhdistävä tekijä teidän elämäänne se, että mä teen sitä ihan samalta asenteelta, kun te korkkaatte sen seuraavan kaljapullon tai kun te esimerkiksi niin kun, käytte seuraavan kerran tainnuttamassa itseään mäkkisafkalla, niin mä teen sitä samalta asenteelta. Ja sen takia mä sanonkin teille, että tarvitte tämmöisen juttuun kuin displacement activities, eli mitä te teette sen sijasta, kun te niin kun tekisitte tällaisia syntisiä juttuja. Mitä te teette sen sijasta? Löytäkää jotain tämmöisiä juttuja itsellenne ja huomatkaa, miten teidän elämä alkaa muuttumaan. Te voitte olla vain yhdessä paikassa yhteen aikaan tekemässä yhtä juttua, joten mitä te teettekään? Sille. Tämä video on miljoonien arvoinen. Tämä video voi muuttaa miljoonien ihmisten elämän, jos te oikeasti ymmärrätte, mitä mä tässä selitin. Mä en todellakaan odota, että teidän elämästä tulee näkyä mitään muutosta, kun te tämän videon katsotte. Mutta tässä on se salaisuus ja tässä on se reitti teille. Kuunnelkaa nyt vittu tätä. Ja asentakaa se mainosten esto-ohjelma siihen teidän vitun selaimeen, niin nämä mainokset, jotka kannustaa teitä näihin käytöksiin, niin ei enää pysty vaikuttamaan teihin. Vittu saatana. Kiitos, että katselitte.